tervepä terve, Tsiba täällä. Pari juttua olisi tässä, että niille viidelle ihmiselle, jotka on katsonut mun videoita tän Review Ration kanavan kautta, videot siirtyy tonne Pelikuru Productionsin YouTube-sivustolle tästä lähtien, eli sieltä löytyy jo mun yksi uusi video. Tää on onneksi viimeinen video, minkä teen tälle kanavalle. Paitsi jotenkin Let's Playtä vähän on, niin se laitan tänne, mutta sinne kummiin tulee videoita. Mut sitten toiseen asiaan, että jokaisen PC:llä emulaattoreita pelanneen niin pelaajan, niin sietokyky loppuu jossakin vaiheessa näihin huonoihin ohjaimiin tai näppäimistä, mitä joutuu käyttämään. No niin, minullakin loppui, kun olen käyttänyt tämmöstä, niin Mad Catsin valmistamaa Rock Band -rumpuihin tarkoitettua pädiä, jossa on niinku näille rummuille liitännät tälleen. Joo. Heti eka asia, mitä mä niinku ajattelin, kun mä näin tänne, että tämähän olisi loistava retro-pädi. Ja osa se toiminut ihan hyvin tähän mennessä. Nämä nappulat ainakin on hyvät, aina vaan, että tässä ei ole L eikä R. Ja sitten tää D-pädi on vähän tänne huono, kato. Painan sivulle ja sitten mä painan vaikka näin, niin sit se niinku luulee, että meni painan samalla ylös. Niin se ei ollut mun mielestä kovin mukavaa. Se haittaisi vähän mun pelaamista ja tää on ihan jees pädi, mutta ei mikään paras, niin mä sitten päätin tehdä tilauksen Amerikassa Stone Age Gamerista jonkinlaisen Super Nintendo-ohjaimen kopion. Ja sitä oli hyviä sanoja netissä, että se on ihan niinku alkuperäinen. Ja nyt mä oon saanut tän paketin. Tuli muuten tosi loistavasti toi postitus, että ei kestänyt kovin kauaa, kun tuli. Niin nyt mä oon saanut tän paketin ja tässähän tämä paketti sitten on. Tässä on tämmösiä hauskoja lausahduksia, kuten vaikka no tästä nyt ei näe niitä oikein, mutta notice, upon receiving the recipient must yell I have the package in the style of He-Man. Lisäksi tää osaa aika matkustaa tämä laatikko ja no joo, pelaamissa harrastamaan tunnistaa. Tää on siis USPS:ltä tullut videopeliohjaaja. Se on $17, kun se oli alennuksessa ja postikuljan kautta tuli yhteksinässä joku 24 €. Eli ei mikään paha hinta minun mielestäni, vaikka tulikin tommoset postikulut. Mä oon nyt aivan vetänyt nää teipit jo pois tästä, mutta thank you customer, but the items you ordered are in another box. Opening my require hammer and chisel. Avataanpas mitä tätä löytyy. Holy shit, jotakin vihreää styroksin tyyppistä ainetta. No niin. Jaha, ei voi nyt ytään sen. No joo, on tää nyt ainakin täällä. Siellä se on. Tomeen valmistama ohjain. For PC / Mac. SNES USB controller. Tää kuva on, ei oo kyllä ihan vammaisen veronen, koska siinä pitäis kuulema on niinku ne alkuperäiset Super Nintendo ne niinku kuopalliset napit X:ssä ja Y:ssä. Voitetaan tämä pois täältä. Kyllä riitetään vihreitä shaisseja täällä. Joo. Avataanpa tämä. Luotaan, tämä ei ollutkaan mitenkään erikoisesti kiinni. Katsotaanpa vähän takakantta. Tämä on niinku testattu siellä liikkeessä, että varmasti toimii, mikä on kyllä hyvä, että tarvii ruveta lähettelemään sitten takaisin heti hajonnutta pädiä, eli the PC Mac controller lets you play computer games the right way. With a precise 8-way directional pad, 6 digital paddles and a USB connection, you will get a solid game bag that works great on the PC and Mac. Ja pitäisi toimia kaikilla Windowsilla ja Mac-järjestelmillä, ja sitten tässä on myös
ranskaksi ja en mä tiedä minkä, mutta toi Italia vai Espanja vai mitä toi on. En mä nyt näin tunne. Mutta joo. Että... Kyllä vain. Nää on... lievästi erilaiset nää... näppäimet tässä. Eli ihan niinku pitääkin, tuntuu ihan... Avataanpas tämä pussi ja revitän tämä ohjain ulos täältä, eli... Mitäs on? D-pad on tämmönen... jähmeän tuntuinen. Vasemmalle ja ylös tuntuu vähän erilaista kuin oikealle ja alas, mutta... No en tiiä. Mä onko tässä jotenkin moskaa näissä näppäimissä heti? L ja R napsuu hyvin ja select ja startti. Tuntuu aluksi vähän... En tiiä. Itse asiassa mä en muista enää, mitä alkuperäinen Super Nintendo-ohjaan tuntuu, koska mulla itellä ei oo näitä tätä konetta. Mutta laitetaanpa tämä nyt pikaiseen testiin. Otan toi vanha ohjaan irti ja sitten uusi sisään. Sitten katsotaan, kun... laitteen ohjelmisto on asennettu ja käydäänpä siellä... No nyt mun hiiri on ihan tässä viides moskassa. Täällä ohjauspaneelissa laitteita tulestimet. No niin, voisi... Ainakin tosi jämäkkä palaute tuntuu olevan näissä näppäimissä. Vähän erilainen kuin mihin mä oon ehkä tottunut, mutta... Tällä ei ainakaan mun pitäisi tulla niin paljon ongelmia kuin tuolla D-padillä. En tiedä. Tuolla edellisellä. Mikäs täällä on? Se on tuossa toi. Ominaisuudet. Tässä näkyy toi akseli, kun se pyörii tolleen. No kyllä tässäkin on vähän semmoista ongelmaa, että kun painan tonne oikein, painan tonne tätä yhtä nappia tälleen vinoon. Niin se vähän menee silleen, en tiedä. Ei se nyt niin helposti mene kuin sinne edellisessä, että... Joo, no se on ihan, en mä tiedä, se riippuu vähän ehkä pelistä. Napit toimii. Joo, tässä on sitä Tome SNES USB-controlleri. Nyt lähdetään sitä testaamaan tätä, että... See you later!